No niin, eli siis tämän päivän aiheena on siis kivennäiset ja vitamiinit ja vähän ehkä puhutaan siitä, että kun me ollaan nyt nämä 2 ekaa webinaaria. Ensin puhuttiin aika paljon heinästä, eli siitä kaiken perustasta. Sitten puhuttiin heinän täydentämisestä sitten niin kuin energia- ja valkuaisen osalta, niin tänään mennään nyt siihen ikään kuin viimeiseen peruspalaseen sitten siinä hevosten ruokinnassa tai oikeastaan kaikki hevoset tarvitsevat kivennäisiä ja vitamiineja sen heinän lisäksi, vaikka ei väkirehulle varsinaisesti olisikaan tarvetta. Ja ehkä jos paikalla on niitä, jotka ovat jo aikaisemmissa webinaareissa olleet mukana, niin mun nimi on siis Tiina Seppälä, toimin Craftilla Suomessa ja myös kansainvälisesti ruokintaneuvojana ja sen lisäksi olen maanviljelijä ja teen väitöskirjaa hevosten ruokintaan liittyen tai paksusuolen mikrobistoon ja sitä kautta sen ruoan sulatukseen liittyen. Mutta siis nyt taas ihan pienenä kertauksena kaikille, siis lähinnä nyt kun me lähdetään ajattelemaan sitä kivennäisiä ja vitamiineja, niin taas muistetaan se, että miten se hevosen ruoansulatus toimii. Niin tämä ei ole nyt siis uutta kenellekään, mutta lähinnä vaan nyt taas niin kuin ryhdytään aiheeseen niin sanotusti. Eli mahalaukussa ruoka jatkaa ohutsuoleen, jossa se kulkee nopeasti, ja tämä ohutsuoli on siis se ensymaattisen sulatuksen pääpaikka, jossa sulaa erityisesti nyt sitten esimerkiksi tärkkelys, proteiineja, valkuaista hajotetaan ja imeytetään. Ja sitten se pääpaino sulatuksessa on siellä umpia paksusuolessa, jossa on siis tämä mikrobikonklaavi sitä rehua sulattamassa. Ja täällä se on niin kuin pidemmän aikaan sitten se rehu viipyy. Eli edelleen, kun puhutaan kivennäisistäkin, niin ohutsuolessa se kulkee se rehumassa nopeasti ja kivennäiset mukanaan ja eninosa sitten tai nopeasti siirtyy sitten sinne paksu- ja umpisuoleen. No mitä tämä tarkoittaa sitten kivennäisten sulatuksen osalta, että kun me ollaan puhuttu siitä, että missä vaikka tärkkelys ja valkuainen ja kuinka se kuitu sitten hajotetaan siellä paksu- ja umpisuolessa mikrobien toimesta, niin missä kivennäiset sitten, missä kohtaa tätä matkaa niin kivennäiset imeytyy? Niin teoriassa siis suoliston läpi, eli sekä ohutsuolessa, umpisuolessa että paksusuolessa imeytyy kivennäisaineita ja se, että missä ne sitten todellisuudessa imeytyy, niin siihen vaikuttaa se, että mihin ne on sitoutuneina. Elikkä se, että onko ne niin kuin jo vapaasti saatavilla siellä ohutsuolessa ja että vai onko ne kuituun sitoutuneina ja myös se, että mitä kaikkea tulee kerralla sinne elimistöön, niin sekin vaikuttaa siihen, että miten ne kivennäiset itse asiassa imeytyy. No, siihen imeytymiseen vaikuttaa myös hevosen ikä, ja tämä on itse asiassa ihan mielenkiintoinen asia siis myös sen kannalta, että se elimistö on järkevästi suunnitellut sen siten, että varsoilla, joilla se kivennäisten tarve on kaikkein suurin, eli kun se kasvaa ja luo uutta luukudosta ja muita elimistön kudoksia, niin tarve on kova, niin myös se imeytyminen on kaikkein tehokkainta. Ja sitten taas vastaavasti ikääntyvien hevosten ruokinnassa täytyy ottaa huomioon se, että se alkaa sitten jo hieman heikentyä se kivennäisaineiden imeytyminen tai siihen on ainakin riski sille kasvaa, niin se tulee ottaa huomioon, kun sitten taas ikääntyvien hevosten ruokintaa suunnitellaan. Erityisesti tämä sitten tuntuu niiden meidän niin kuin pääkivennäisten, eli oikeastaan kalsiumin ja fosforin osalta, niin erityisesti siellä ikääntyvän hevosen kohdalla, niin tämä täytyy ottaa huomioon. No mikä vaikuttaa sitten kivennäisen tarpeeseen? Mehän nyt niin kuin, tämäkään ei ole varmasti kenellekään uutta, mutta et näin niin kuin, ihan kun lähdetään katsomaan meidän ruokintasuosituksia kansainvälisiä, niin elopaino, eli hevosen paino on se kaikkein merkittävin tekijä. Eli melkein kaikkien hevosten osalta niin se paino vaikuttaa siihen paljonko se laskennallisesti tarvitsee mitäkin kivennäisainetta. Mutta sen lisäksi on tosi monta muuta tekijää, jotka siihen vaikuttaa. Eli tietenkin se, että onko hevonen siis vielä kasvava, imettääkö se, millaista työtä se tekee. Eli myös se työ vaikuttaa siihen kivennäisten tarpeeseen.
ja erityisesti toki sit myös hikoilu, joka menee sitten taas sinne niin kuin elektrolyyttien puolelle. Tiineys ja myös siitoskäyttö orilla on sellainen, jotka vaikuttaa siihen, että kuinka paljon kivennäisiä tarvitaan. Eli kaikki tapahtumat, mitä siellä hevosen aineenvaihduntaan vaikuttaa, niin vaikuttaa sitten myös siihen kivennäisten ja vitamiinien tarpeeseen. Kivennäiseen liittyviä myyttejä on jonkin verran. Mä oon tähän nyt oikeastaan vaan poiminut 2 sellaista omasta mielestäni niin kuin, yleisintä, joista yksi on siis toki se, että hevonen osaa syödä suolaa tarpeensa mukaan, eli suolakivi on aina ja joka tapauksessa riittävä. Että hevosella olisi niin kuin kyky, tai me uskotaan, tai meille on niin kuin ehkä uskoteltu tai me ollaan opittu ajattelemaan, että se hevonen niin kuin osaa niin kuin annostella itse sen suolansa, kun se on hänelle niin kuin vapaasti saatavilla suolakiven muodossa. Tätä samaa jonkin verran myös kivennäisten osalta ajatellaan, eli että meillä on vaan niin kuin vaikka vapaasti kivennäisämpäri, ja niin kuin me ajatellaan, että hevoset sitten osaa siitä säännöstellä, että niillä on semmoinen tai niin kuin semmoinen sisäinen mittari, joka mittaa, että koska tarvii syödä kivennäistä ja koska ei. Toinen sellainen, mihin me vähän ajaudutaan, me hevosihmiset tai ainakin osa meistä, myönnän siis myös itse joskus sortuneeni tähän, että tämä ei nyt ole niin kuin mitenkään sellainen ihmeellinen asia, on siis se, että meillä sitten vähän tuppaa välillä kertymään niitä erilaisia purkkeja sinne, että kun teoriassa hevosen ruokintahan on niin yksinkertaista, että se tarvitsee sen heinän, tarvittaessa heinälle täydennystä valkuaisen tai energian osalta, mutta että aina kuitenkin sitten sen kivennäisen. Eli periaatteessa noin niin kuin yhdellä kivennäispussilla ja heinällä pärjää moni hevonen. Sen lisäksi on hevonen, joka tarvitsee siihen sopivan väkirehun, eli 2 pussia ja se suola, mutta niitä tuppaa vähän välillä kertymään. Niin käydään vähän näiden kautta nyt sitä kivennäisten vitamiinien tarvetta läpi. No, näin niin kuin yleisesti ottaen kivennäinenhän on siis epäorgaanisia aineita, eli kalsiumia, fosforia, magnesiumia ja niin edelleen. Kivennäiset, kun mä puhun kivennäisestä, niin puhun nyt siis myös hivenaineista, eli esimerkiksi sinkistä ja kuparista. Ja päivittäisessä ruokinnassa hevoselle tulee kaikki kivennäistarpeet täyttää, eli se on niin kuin ajatus, että se on niin kuin päivittäinen se kivennäisruokinta mielellään. Ja tämä on siis myös laidunkaudella tämä tarve. Eli laidun, vaikka se monelta osin onkin siis riittävä monelle hevoselle, niin se ei siis ole kuitenkaan kivennäispitoisuudeltaan sellainen. Sieltä uupuu esimerkiksi ihan sitä kalsiumia, joka on se kaikkein suurimman tarpeen kivennäinen. Niin myös laidunkaudella se laidunruoho tarvitsee laskennallisesti kivennäistäydennyksen. No, kaikki vaikuttaa kaikkeen. Eli aika paljon, tai me osataan ajatella sitä, että kalsium-fosforisuhde hevosen ruokinnassa tulisi olla semmoinen 1,2–1,8. Ja heinässä se ei tätä ole, tai en ole sellaisen heinään törmännyt, niin lähtökohtaisesti tätä kalsium-fosforisuhdetta me joudutaan joka tapauksessa korjaamaan. Mutta se, mikä täytyy ymmärtää kivennäisten osalta, on siis se, että ei se ole vain se kalsium-fosforisuhde, vaan esimerkiksi se kalsiumin vaikka liikasaanti vaikuttaa sitten taas muiden hivenaineiden, kuten esimerkiksi magnesiumin, mangaanin ja raudan imeytymiseen, ja myös sitten taas kuparin ja sinkin keskinäinen suhde on sellainen, joka niin kuin saattaa heikentää toinen toisensa imeytymistä. Ja se, minkä takia tämä on oleellista, on tietenkin se, että jos me syötetään monesta eri pussista esimerkiksi niitä, niin se suhde saattaa siitä selkeästi niin kuin heilahtaa suuntaan tai toiseen, ja sitä kautta taas se imeytyminen heikentyy. Ja hevonen ei ole mikään semmoinen niin kuin maailmankaikkeuden paras imeyttämään yleensäkään kivennäisiä. Laskennallisesti ne saattaa olla sellaisia, että jos me laitettaisiin sinne nyt niin kuin 100 grammaa, nyt tämä on nyt siis ihan niin kuin tämmöinen niin kuin random esimerkki, jos me laitetaan 100 grammaa kalsiumia, niin se paljon sinne hevoseen sitä jää, niin on 50 grammaa. Eli niin kuin
tämä on niin kuin hyvä ottaa huomioon siinä, että se ei niin kuin ole ihan automaatio, että kun kaikki mitä suusta laitetaan, niin ei välttämättä jää. No sitten kivennäisten osalta jonkin verran myös käydään tai tulee kysymyksiä siitä, että nyt esimerkiksi sitten öö, vitamiinien osalta puhutaan sitä, että pitääkö sen olla luonnollista vai niin kuin luonnollista vaikka E-vitamiinin osalta. No tästä on jonkin verran tutkimuksia, semmoista ihan merkittävää etua ei ole pystytty osoittamaan sillä luonnollisella E-vitamiinilla, eli siinä mennään siis siihen, että siinä luonnollisessa E-vitamiinissa on vähän enemmän tietynlaista tokoferolia versus sitten siinä synteettisessä muodossa on sitä vähän vähemmän, mutta mitään niin kuin semmoista merkittävää niin kuin semmoista, että voitaisiin sanoa niin kuin ihan niin kuin täydellä varmuudella, että tämä on ehdottomasti parempi, niin sellaista tietoa meillä ei ole. Luonnollisessa vitamiinissa ongelmana on ehkä se, että ne on vähän epästabiilempia, eli ne on vaikeampi saada säilymään sitten näin, niin kuin, jos ajatellaan ihan niitä purkkeja siellä tallilla. Samoin orgaanisen ja epäorgaanisen kivennäisten tai hivenaineiden osalta, niin ei siitäkään ole ihan niin kuin takuuvarmaa tietoa siitä, että kumpi olisi nyt sitten parempi, että siinä on todennäköisesti myös hieman yksilöllisiä eroja, että kumpi imeytyy helpommin milläkin hevosella. Eli vaikka nämä sanoina, ainakin siis itselleni, niin luonnollinen ja orgaaninen kuulostaa lähtökohtaisesti tai niin kuin aina paremmalta, mutta itse asiassa sitten kun mennään siihen, että kuinka paljon se hevonen saa sitä käyttöönsä, niin se ei välttämättä olekaan sitten niin. Eli epäorgaaninen ja orgaaninen niin ei välttämättä ole sitten niin yksiselitteisen helppo ajatella, että kumpi on parempi. Sitten kun mennään siihen kivennäisruokintaan, niin ehkä yksi semmoinen vinkki on siis myös se, että kun se teollisesti tai ostetaan pussissa kaupasta, niin siinä kannattaa aina katsoa sitten sen säkin hinnan lisäksi tai säkin hintaa niin päivittäiseen syöttömäärään verrattuna. Eli tässä on tosi isoja eroja siinä, että kuinka tiivistä kivennäistä on, mitä se sisältää, kuinka paljon siinä on niin kuin makuaineita, eli mitä muuta se hevonen siinä sitten saa sen kivennäisen osalta sitten samassa ikään kuin, eli kannattaa aina katsoa ne suositellut syöttömäärät. Muutama kivennäisiin liittyvä myytti. Rautalisä on esimerkiksi sellainen, meillä on tosi paljon rautalisiä myynnissä. Mutta siitä sellainen niin kun taas yksi ajatus on siis se, että lähtökohtaisesti hevosella ei siis ole raudasta puutetta normaalilla ruokavaliolla. Eli erityisesti meillä Suomessa maaperästä niin heinän kautta tulee paljon rautaa. Ja ehkä todennäköisempi ongelma on siis se, että sitä on jopa liikaa. Ja sitten taas toisaalta, että jos vaikka hevosen veriarvoissa on jotain, niin helposti me lähdetään sitten hakemaan sitä rautapurkkia, mutta se ei itse asiassa olekaan se ratkaisu, joka siihen auttaa. Eli lähtökohtaisesti se taas raudan lisääminen ruokavalioon niin saattaa sitten taas entisestään heikentää sitä raudan imeytymistä ja sitä kautta ei ainakaan ratkaise ongelmaa. Seleeni on sitten taas sellainen, jota on maaperässä Suomessa lähtökohtaisesti aika heikosti. Toki sitä jonkin verran lannoitetuilla pelloilla tai lannoitteissa lisätään, erityisesti niillä pelloilla, missä tehdään kotieläinten rehuja, eli nurmissa, mutta sitä tarvitaan siis rehuissa. Mutta tämä on sellainen hivenaine, jonka liikasaantiin mä kiinnitän huomiota itse, koska se on ihan selkeästi siis sitten myrkyllistä liikaa saatuna. Ja tämä on myös sellainen, mikä kannattaa, jos on niitä purkkeja kertynyt siihen syöttöön, niin se kannattaa tarkistaa, että siellä ei ole niin kuin jokaisessa vähän sitä seleeniä. Eli esimerkiksi E-vitamiini on sellainen, joka itse asiassa toimii jossain määrin elimistössä myös seleenin niin kuin apurina, jos sitä on liian vähän, niin korvaajana, niin joissain E-vitamiineissa on myös seleeniä, ja jos on useita sellaisia valmisteita, joissa seleeni lisää on, niin tämän tarkistaisin. Mutta näin niin kuin kokonaisuutena,
niin mä kivennäisten osalta, vitamiinien osalta suosittelen mahdollisimman yksinkertaista ruokintaa, tai sitten täytyy olla niin kuin tosi tarkka laskemaan. Sitten täytyisi olla niin kuin se Exceli siinä pyörittämässä. Mä joskus sitä itse pyöritin, niin se ei ole siis mitenkään kauhean helppoa, että jos haluaa niin kuin erikseen täydentää. Että aina jos tekee mieli niin kuin täydentää jotain tiettyä hivenainetta tai kivennäistä, niin sitten kannattaa niin kuin katsoa se kokonaisuus. Ja sen takia yleensä niin kuin mun mielestä niin kuin helpoin tapa on käyttää esimerkiksi saman valmistajan tuotteita, jolloin sä tiedät, että sen on niin kuin joku laskenut sen niin, että se ei keikauta nyt niitä, vaikka nyt sen sinkin ja kuparin suhdetta niin kuin hassuksi, että ne on niin kuin toimivia myös toiseen suhteensa, koska ei se hevonen tiedä sitä, että sen pitäisi sit vaan siitä kivennäisrehusta ottaa se sinkki ja kupari, vaan sehän ottaa sen sitten siitä myös sieltä muualta ravinnosta. No sitten suolaan. Eli kun kivennäiset on nyt täydennetty, hivenaineet on täydennetty, niin sitten joka ikinen hevonen tarvitsee siis sitä suolaa, eli lähtökohtaisesti puhutaan natriumista. No suolaan liittyy toki siis myös veden tarve, ja tässä nyt ihan vaan niin kuin, muistutuksena ikään kuin se, tässä on nyt raskasta työtä tekevän hevosen veden tarve, mutta nähdään, että sitten kun se hevonen tekee kunnolla töitä ja hikoilee voimakkaasti, niin sen veden tarve on siis mennään jo tuonne niin kuin 75 litraa, jopa 100 litraa päivässä, jos on niin kuin tosi kuumaa, eli hikoilu on voimakasta. Mutta se veden tarve on itse asiassa kanssa aika iso, ja tämä tietty liittyy olennaiselta osalta, koska ei sitä suolaakaan tarvita, jos ei vettä ole. Mutta suolan tarpeeseen, siis perustarve täytyy täyttää kaikilla hevosilla, mutta sitten se hikoilu nostaa sitä merkittävästi. Hikoilu toki poistaa myös muita elektrolyyttejä kuin natriumia. Se, mikä suolan osalta on olennaista, on siis se, että tutkimusten mukaan hevonen ei siis vaan osaa syödä sitä suolaa tarpeensa mukaisesti siitä suolakivestä. Eli on varmasti siis hevosia, jotka osuu niin kuin tuurilla oikeaan, mutta siihen niin kuin hevosen suolakiven syöntiin niin todennäköisesti vaikuttaa monet muut asiat, niin kuin esimerkiksi se ahneet Suomen hevoset saattaa syödä sitä ihan silleen vaan, niin kuin, että kunhan nyt niin kuin onpas kiva, kun saa syödä jotain ja pureskella jotain. Ja sitten taas osa ei niin kuin ainakaan sitä niin kuin hikoilussa menetettyä natriumia, ne ei osaa sen suolakiven kautta täydentää. Eli erityisesti jos hevonen hikoilee tai tekee töitä tai esimerkiksi imettää, niin se suola tulee lisätä siihen ruokaan ihan suolana lusikalla. No niin, eli natriumi on se, joka täytyy tulee sieltä suolalisän kautta, mutta sitten meillä on niitä muita elektrolyyttejä, joita siis voimakkaasti hikoileva hevonen tarvitsee, ja muun muassa siis kalium, magnesium ja kloori on niitä, ja myös kalsium. Nämähän on kaikki siis sellaisia, joita siis se kivennäinen sisältää. Eli ne on niin kuin lähtökohtaisesti elektrolyyttejä, tulee täydennettyä myös sillä hyvällä kivennäislisällä. Mutta jos se hevonen hikoilee voimakkaasti, niin sitten toki voi ajatella ihan erillistä elektrolyyttivalmistetta. Mutta ymmärretään se, että nämä ovat kaikki kivennäis- ja hivenaineita tai kivennäisaineita, jotka tulee täydennettyä jo siellä niin kuin päivittäisessä ruokinnassa lähtökohtaisesti. Mutta kun hikoilee voimakkaasti, niin silloin se voi olla tarpeen se pieni ekstra. Sitten kun ajatellaan sitä, että minkä takia nämä nyt on siis tärkeitä, niin nämähän on siis elimistön nestetasapainon kannalta ne oleellisimmat. Ja se ajatus siitä, että kun hevonen hikoilee voimakkaasti, niin silloinhan me tarvitaan sinne siis sekä niitä elektrolyyttejä että nestettä. Ja itse asiassa silloin, kun siihen nesteeseen sen rasituksen jälkeen lisätään suolaa, niin se saadaan imeytymään paremmin. Ja mitä lähempänä se on kehon omaa pitoisuutta, niin sitä paremmin se imeytyy. Imeytymiseen vaikuttaa myös se, että siinä ei saa olla siis liikaa sokeria, eli kun lisäjuotatte hevosta hikoilun jälkeen, niin se on tosi oleellista, että ei tehdä sitä niin kuin pelkällä sokerilla. Ja niin kuin esimerkiksi nyt niin kuin itse ajattelisin, että se perinteinen melassivesi ei tästä näkökulmasta ole se kaikkein optimaalisen sen nestetasapainon palauttamisen kannalta. Ja sitten taas, että jos se olisi pelkkää vettä voimakkaan hikoilun jälkeen, niin sitten se on taas niin kuin voi olla jopa heikompi niin kuin sen nestetasapainon kannalta.
Ja niin kuin me ihmiset ehkä tupataan ajattelemaan tai ihmisten keho toimiikin eri tavalla, niin me ajatellaan, että me tankataan jotain, mutta siis hevosella se ei toimi. Elektrolyyttejä ei voi tankata sinne varastoon ja sitten ottaa niitä sieltä käyttöön. Toki voidaan huolehtia siitä, että se hevonen on hyvässä nestetasapainossa ennen sitä suoritusta tai hikoilua. Ja sitten vaan vielä muistutuksena, että hevosen janon tunne ei ole mikään niin kuin ihan maailmankaikkeuden paras. Se on tottunut ikään kuin siellä aroilla elämään aika pitkäänkin ja juomaan sit silloin, kun vettä sattu tulee vastaan. Ja toki syömään myös paljon kosteempaa rehua kuin mitä me nyt sille syötetään. Niin hevosella se niin kuin janon tunne ei ole ihan kaikkein niin kuin paras, erityisesti taas silloin, kun hevonen tekee työtä ja hikoilee, eli ei puhuta pelkästään siitä ylläpitotarpeesta. Vitamiineista ihan muutama sana. Me tiedetään, on siis rasvaliukoset ja välttämättömät niin kuin ravinnosta saatavat vitamiinit A, D, E. Ja sen lisäksi on sitten muita kirjaimia, B, C, K. Muun muassa biotiinista puhutaan joskus H-vitamiinina ainakin Suomessa. Mutta lähtökohtaisesti vitamiinin tarve on sellainen, että se on aika stabiili. Siihenkin vähän vaikuttaa ne samat asiat, mitkä vaikuttaa siihen kivennäisten tarpeeseen, mutta että no niin kuin merkittävästi se ei kasva rasituksen myötä se vitamiinin tarve. Ainoastaan E-vitamiini on sellainen, jonka tarve selkeästi kasvaa, kun rasitus kasvaa, koska se on siellä suojaamassa lihaksistoa, niin kuin lihasten sitä aineenvaihdunta tai niin kuin aineenvaihdunta. Ja nämä ADE on siis sellaisia, jotka täytyy siis saada ravinnosta, erityisesti talvikaudella. Itse asiassa tämä laiduntava hevonen saa todella hyvin A- ja E-vitamiinia siitä ruohosta ja D-vitamiinia auringosta, mutta etenkin täällä Suomessa niin talvikaudella se on tarpeen se ADE-täydennys. Mutta tässäkin sellainen huomio, että itse asiassa suurin osa, tai mä sanoisin, että melkein kaikki kivennäiset, mitä olen itse ainakaan niin kuin, joskus käyttänyt, niin niissä on se ADE-täydennys mukana. Eli tämäkin kannattaa taas tarkistaa, että ei ole välttämätöntä ehkä ostaa sitä yhtä lisäpurkkia, vaan ensin katsoa, että paljonko se hevonen saa niitä siitä jo valmiina ruokinnassa mukana olevasta kivennäisestä. Tai täysrehuissa on myös useimmiten vitamiineja ja kivennäisiä lisättynä. No, ne loput kirjaimet, erityisesti B-ryhmän vitamiinit, niin hevonen tuottaa normaalioloissaan siis itse sillä mikropistollaan, tai mikropisto tuottaa ne sille hevoselle. Mutta tämä tapahtuu siis siellä suolistossa, ja sitten jos siellä on jotain häikkää, niin kuin me tiedetään, että jos hevosella tulee mitä tahansa ongelmia, stressiä, se mikropisto häiriintyy, tulee ruokinnan muutoksia, niin niissä tapauksissa erityisesti tuo B-vitamiini on sellainen, jonka tuotanto heikkenee, ja silloin täytyy miettiä, että pitäisikö sitä vähän tukea. Samoin sitten tosi kovassa rasituksessa olevilla hevosilla, niin kun B-vitamiini osallistuu erinäisiin aineenvaihduntareaktioihin siellä elimistössä, niin B-vitamiini voi silloin olla hyödyksi. Joskus sillä jopa nähdään, niin kun, jos on tosi nirsohevonen tai niin ruokahalu on heikentynyt, niin B-vitamiini saattaa silloinkin olla avuksi osalla hevosista. Mutta kun tämä kaikki on taas yksilöllistä, koska se hevosen mikropisto on yksilöllinen, niin sitä kautta myös se oma vitamiinituotanto on hyvin yksilöllistä. Sitten mä otin tähän esimerkinomaisesti, lähinnä nyt vaan siis se, että kun mä sanoin, että on monenlaista pussia ja muuta, niin mä otin tähän nyt siis esimerkiksi, meilläkin on siis, Craftilla on siis 4 eri kivennäisvalmistetta, niin nyt mä näytän näiden 4 rehun osalta sen, että mikä näissä on niin kuin eroina, jolloin sitten taas niin kuin, ehkä herää niin kuin se ajatus siitä, että tarkemmin katsoo myös ihan sama minkä valmistajan tuotetta käyttäisi, niin ymmärtää sen, että niissä on tosi paljon eroja. Meillä on siis 4 erilaista, ja nämä on niin kuin se yksi tärkein asia, joka siinä on nyt sen kivennäisrehun tehtävä on siis se kalsium-fosforisuhteen korjaaminen, jolloin näissäkin on siis erilaisia kalsium-fosforisuhteita. Niin kuin nähdään, niin tuolta alanurkasta, niin siellä on
vierekkäin on tai alempana on siis toi meidän fosforikivennäinen, jossa on siis kalsium-fosforisuhde on hyvin matala, versus sitten taas toi Vitaminerals, jossa se on korkea, eli saadaan hyvinkin sitä kalsium-fosforisuhdetta korjattua. Sitten on meidän kesäkivennäinen, joka on taas haettu sitä sopivaa kalsiumfosforisuhdetta laidupelle, jolloin hevonen yleensä ei saa siis edes kauheasti muita väkirehuja. Ja sitten on tuo perus, joka sitten taas niin kuin normiheinällä talvikaudella saadaan hyvin se suhde korjattua. No sitten taas, että mihin nämä kaikki toimii. On hyvää peruskivennäistä. Sitten on vitamineralsissa, siellä on ekstrana vielä lisävitamiineja, vähän enemmän E-vitamiinia. Siellä on myös nyt niitä B-ryhmän vitamiineja, eli taas, että mitä se hevonen tarvitsee, niin mietitään sen mukaan. Laidunkaudella Minersummerissa ei sitten taas ole vitamiineja, niitä A:ta ja E:tä ja A, D, E:tä, koska ne se hevonen saa muualta, eli ei ole mitään ylimääräistä, eli se taas täydennetään sitä hevosen muuta ruokintaa. Fosforikivennäinen oljen kanssa yleensä tarvitaan, jos on paljon olkea, mutta lähtökohtaisesti analyysin perusteella se on niin kuin, oleellinen. Sitten taas, niin kuin sanoinkin jo, niin siinä Miner Originalissa se ADE muun muassa on siellä jo mukana. Ja sitten taas, milloin suosittelisin tuota vitamineralseja, niin esimerkiksi siitostammoilla, joilla on kohonnut tarve, tai jos heinä on tosi kortista, eli voidaan olettaa, että sen vaikka vitamiinipitoisuus on jo aika matala ollut jo lähtökohtaisesti, niin he voivat tarvita. Mutta tässä oli nyt vaan niin kuin meidän kivennäisrehuista, enkä edes mennyt nyt sinne niin kuin vitamiinipuolelle, mutta että lähtökohtaisesti ajatuksena se, että täydennetään vain sitä, mitä on tarvis, niin sillä pääsee yleensä parhaaseen lopputulokseen sen tietyn yksilön osalta. Kiitos kaikille, kun kuuntelitte. Tästä ehkä nostan vielä 2 asiaa. Toinen on siis se, että kun kivennäisistä puhutaan, niin meidän rehussa nyt viime syksynä tuon tuoteuudistuksen yhteydessä niin päivitettiin siis kivennäis- ja hivenaineiden koostumusta. Vähän myös sitä, että onko siellä sitä sekä orgaanista että epäorgaanista sinkkiä muun muassa. Ja sen skandinaavisen maaperän perusteella, eli korotettiin niitä aineita, jotka meillä Suomessakin on siellä maaperässä alhaiset, kuten sinkkiä ja kuparia ja mangaania, jodia muun muassa. Ja jos haluaa, että tarkemmin lasketaan, niin meillä on siis ilmainen ruokintaneuvonta, eli jos tuohon sähköpostiin laittaa viestiä, niin voidaan mielellään auttaa myös sitä löytämään semmoinen sopiva kivennäisrehu just sille hevoselle ja just sille heinälle. Hei, kiitos. Mä päätän nyt tuon tallennuksen. Niin sitten jos on jotain kysymyksiä, niin mulla on kyllä aikaa